Tervehdys! Tehdään sellainen tilannekatsausvideo kuukauden takaisin, kun kerroin polvikivusta ja sellaisesta selkä kautta olkapään hermosärystä. Laitetaan näistä aiheista linkit tuohon alas, niin tiedetään missä mennään. Tällä hetkellä mä oon totally pain free näistä molemmista ongelmista, mutta mitä tässä kuukauden aikana on sitten tapahtunut, millä nämä kivut on lähtenyt lievittymään, millä ne on saatu käytännössä kokonaan pois. Aloitetaan siitä pienemmästä pahasta, eli aksillaarishermosta, joka aiheutti mulle hermosärkyä tänne niin kuin käteen kautta kainaloon, kun mä nostin kättä. Kuukausi takaperin näin, tuli hermosärkyä tänne, kun mä laitoin dödöä, tuli semmoista hermotuntemusta tänne kainaloon. Ei mikään todellakaan kiva ongelma, ja itse diagnosoin sen ylirasitukseksi. Ja mitä mä sille lähdin tekemään? Jätin treeniohjelmasta pois kaikki sellaiset yläselkää venyttävät liikkeet, kuten leuanvedon tai ylätaljan polviasennosta. Ja annoin sen vaan yksinkertaisesti levätä semmosista kovista venytyksistä sen selän ja tein kanssa niitä venytyksiä, mitä näytinkin siinä edellisellä videolla. Ja annoin sille sähköä, hieroin sitä itse, pyörittelin vähän rullalla ja viikon verran tein sellaista treeniä, missä ei käytännössä venytetty ollenkaan sitä selän aluetta, missä se hermosärky oli. Ja jossain vaiheessa noita kaikkia metodeita vähän yhdistellen, niin se loppui se tuntemus. Mä sitten kevyesti aloin ottamaan mukaan sellaisia venyttäviä liikkeitä, ylätaljaa vähän kokeilin kevyillä painoilla. Okei, enää ei tunnu mitään. Kokeilin dödöä laittaa. Okei, enää ei tunnu silloinkaan mitään. Tosi hyvä. Pikkuhiljaa aloin nostamaan sitä vastusta, aloin tekemään kehon painolla leukaa. Okei, ei tunnu missään. Hyvä. Jatketaan tästä. Sitten lisäsin vielä leuanvetoa lisäpainojakin. Okei, hermo ei sano yhtään siitäkään enää mitään. Yes. Todennäköisesti ollaan voitettu tämä ongelma. Hermo otti itteensä jostain ihmeen syystä, mutta ei ota enää, kun annettiin sille pikkusen taukoa. Ja hyvä niin, koska ei ollut todellakaan mikään kiva tuntemus kyseessä ja se rajoitti tosi paljon treenejä. Eli se hermosärky sydämi meni ohi sellaisessa viikossa puolessa toista. Käytännössä aika itsestään en ihan hirveästi siihen kerennyt kiinnittää silleen huomiota. Muuta kuin annoin sitä tenssiä ja vähän venytin ja that's it. Onneksi meni niin helpolla ohi. Entäs sitten se number two ongelmallisempi tapaus, polvi? Polvi! Nyt on kuukausi mennyt. Eilen tein ensimmäistä kertaa kasakkakyykkyä, eli sitä kyykkyä, mitä mä ajattelin, mistä se ikinä tulikaan se tuntemus. Ja tein tosi hallitusti. Vaan vähän toistoja, mutta ei tullut kipua. Mä en oo siis noin kuukauteen tehnyt ollenkaan jalkoja käytännössä. En oo tehnyt mitään kuormittavia kyykkyjä. Vähän on tehnyt reiden koukistusta. Se on ihan ok, mutta reiden ojennus ei tosiaan ollut hyvä siinä alkuvaiheessa. Tuommoinen kuukauden tauko jalkatreenistä söi oikeasti treenimotia hirveästi, kun sä menit salille. Ja teit vaan yläkroppaa tyyli joka kerta. 4 kertaa viikossa yläkroppaa, niin siinä alkaa vähän itellä ainakin hajoamaan kasetti, koska mä tykkään niistä raskaista jalkatreeneistä. Minkälaista fiilistä ne ylipäänsä antaa, niissä on sitä jotain. Ei 5 kertaa tai 4 kertaa viikossa todellakaan jaksa tehdä mitään yläkropan treeniä. Se ei vaan toimi niin. Kyselin tosta ongelmasta 5 eri pätevältä fyssarilta ja kaikki tuli samaan johtopäätökseen kuin mä itse, eli jänteen tulehdustilaan. Se oli niin spesifi pieni kohta ja tuntui vaan pienessä kohdassa sitä kyykkyä, niin se ei oikeasti voinut olla vaan mikään muu kuin se. Ja kaikilla oli oikeastaan samat ajatukset kuin mulla itsellä, että pidä kylmää. Tee vähän sellaista jotain eksentristä lihastyötä, eli jarruttavaa lihastyötä semmosilla kulmilla, mikä ei koske siihen polveen. Ja mähän tein niin. Niitten yläkroppan treenien välissä, sarjojen välissä, tein ihan reiden ojennusta niin, että vaan pidin
reittä ojennettuna maksimaalisessa jännityksessä. Se ei tuntunut pahalta, joten mä tein sitä. Sellaista jännitystä, maksimaalinen supistus etureidessä. Jänteet tekee töitä, lihakset tekee töitä, mutta ei tuu kipua. Hyvä. Tein semmoista. Tein sellaista minikyykkyä, aavistuksen laskeuduin kyykkyyn semmosilla radoilla, mitkä ei tuottanut sitä kipua. Vaikka se oli vaan semmonen ehkä 30 astetta, mitä mä pääsin alaspäin, ettei se kipu tullu, niin mä tein semmosia treenien välissä. Lähestulkoon joka toinen treeni, eli semmonen 3 kertaa viikossa saattoi tulla yhteensä tehtyä tuommoista eksentristä treeniä sille. Ei tosiaan mitenkään hirmu paljon tai mitenkään järjettömän kuormittavasti, mutta joka tapauksessa tein, kuormitin sitä jännettä, kuormitin sitä reittä, ettei se täysin unohda omistajansa olemassaoloa. Se todennäköisesti auttoi vähän. Käytin myös kylmää lähes joka työpäivä kaikilla tauoilla. Pidin siinä semmoisen 10-15 minuuttia kylmää ja se auttoi jossain määrin. Ei silleen levossa missään vaiheessa tuntunut se kipu, mutta kylmä aina turrutti vähän sitä. Joka tapauksessa sen jälkeen, kun olit ollut vähän liikkeessä ennen sitä. Ja todennäköisesti myös se auttoi. Sitten tuli myös venyteltyä. Venytykset ei koskaan juurikaan sattunut siihen, koska silloin ei asetettu mitään hirveätä kuormaa sen lihaksen jänteen päälle. Sitä vaan rauhassa venyteltiin, ei mihinkään maksimi ääriasentoihin, missä olisi hirveästi tullut kipua ylipäänsä, vaan ihan rennosti annoin sille liikettä, aineenvaihduntaa lisäsin venyttelyn kautta, niin todennäköisesti myös se auttoi. Myös käsittelin etureittä itse, käytin tenssiä etureiteen, kävin Peetun luona faskia käsittelyssä kerran. Se helpotti hetkeksi, mutta sen käsittelyn jälkeen päivän päästä aika sama tunne kuin aikaisemmin, joten ei se sitä ainakaan kerralla korjannut. Todennäköisesti myös se auttoi sitä paranemisprosessia kuitenkin jonkin verran. Mutta eilen oli täysin kivuton jalkatreenipäivä. Kokeilin 2 asiaa, eli sitä kasakkakyykkyä, eli sivulle askellusta ja ihan etukyykkyä kahvakuulilla. Ja kumpikin tuntui oikein hyviltä, mutta joka tapauksessa haluan aloittaa tämän treenaamisen tosi maltillisesti, etten vaan ärsytä liian nopeasti taas sitä ärsyntynyttä jännettä, mikä siellä oli. Annetaan sille aikaa vielä ja pikkuhiljaa nostetaan sitä kuormitustasoa. Mä en halua todellakaan olla toista kuukautta täysin tekemättä jalkoja. Molemmat siis näistä ongelmien paranemisprosesseista on ollut sellaisia monen tekijöiden summia. Kaikki todennäköisesti jossain määrin tukee toisiaan, mutta tosi vaikea mun on itse henkilökohtaisesti sanoa, että mikä auttoi kaikista eniten. Todennäköisesti se on ollut yksinkertaisesti lepo. En ole kuormittanut niitä ärsyntyneitä hermoja, jänteitä, lihaksia liikaa silloin, kun ne on ollut vähän suuttuneita mulle. Ihan hyvä, että saivat nyt sitä pakotettua lepoa pitkästä aikaa. Ja onneksi maltoin, toivottavasti maltan myös jatkossa. Onneksi ei ole tällä hetkellä kipuja ja onneksi tämä kipujakso oli vaan tällainen kuukauden verran ton polven suhteen. Se olisi voinut olla myös paljon jotain pahempaa. Jes, kivuton olkapään sekä polven suhteen, mutta mulla on tullut yksi uusi vamma tässä. Hyvin pieni, mikä ei treenaamiseen juurikaan vaikuta. Viime viikonloppuna olin pelaamassa lentopalloa ja koska en ole mikään hyvin aktiivinen pallopelien ystävä, niin en osannut ottaa vastaan sitä palloa hyvin, kun se tuli tuolta yläviistosta ja töksähti suoraan tuohon sormille ja sattui nimettömän aika paljon oikeeseen nimettömään. Nyt kun mä taivutan tätä, niin se ei mene tuohon enempää toista nimetöntä, kun taivuttaa, se menee kiinni. Ja tässä on vähän tällainen lievä ero. Tää nimetön oli turvoksissa pari päivää ja tälleen kun koukistaa, niin sattuu jonkin verran. Olen käyttänyt siihen kylmää ja se oli ensimmäiset
tuntinsa teipattuna tuohon keskisormeen kiinni, joka varmasti teki sille hyvää, mutta kaikki tämmöisiä pikkuvammoja tulee ja menee, mutta tällaisten pienten vammojen ei todellakaan pidä päästä sinne sun pään sisälle. Niitä pitää hoitaa, pitää keksiä erilaisia ratkaisuja, kokeilla erilaisia lähestymistapoja. Jos ensimmäinen hieronta tai käsittely, venyttely, eksentrinen lihastyö, isometrinen lihastyö, ihan sama. Jos ne ei toimi, ei tunnu auttavan heti, niin jatka kokeilemista. Jos ei pahenna sitä asiaa, niin todennäköisesti ei siitä ainakaan sen enempää haittaa ole. Joten kaikkia urheiluvammoja kohtaa pitää lähteä lähestymään voittaja-asenteella. Ja mä ajattelin voittaa tämän antamalla sille pikkusen kylmää. Vaikka tänään annetaan olkapään ottaa osumaan reilusti. Polvi alkaa pikkuhiljaa kestämään sitä kuormaa. Haluan päästä jo kyykkäämään oikeasti äästytä grass, mutta en vielä uskalla. Omalla kehonpainolla menee hyvin. Pikkusen lisäpaino etukyykkyy kuulijan kanssa menee hyvin, mutta takakyykky en ole uskaltanut vielä kokeilla, mutta lähdetään siihenkin pikapuoliin pikkuhiljaa. Syksy tulee, treenit lähtee uuteen nousuun ja viihtyy paremmin tuolla kuntosalin puolella, kun ei ole 30 asteen helteitä tuolle. Ei siinä! Tämmönen pikku briefaus, tilannekatsaus. Vanhat urheiluvammat hoidetaan ja ei muuta kuin nautitaan treenaamisesta ja lähdetään uusia urheiluvammoja kohti. Nekin vaan kasvattaa aina henkisesti.